Tässä ohjeessa käydään läpi, miten työkirjaukset kirjataan Evelian selaimen kautta 2 eri tavalla, ajastimella ja määränmukaisesti. Kaikki kirjaukset tehdään aina työlähetteen kautta. Samalla kirjauksella saat merkinnän sekä laskutukseen että omalle tuntilapullesi. Työkirjauksen lisääminen ajastimella. Avaa työt ja lähetteet ja valitse haluttu työ. Avaa kirjaa työtehtäviä. Klikkaa työtehtävätuotteen vieressä olevaa play-painiketta. Nyt Evelia alkaa laskemaan työaikaa. Kun työ on valmis, klikkaa punaista keskeytyspainiketta. Voit vielä muokata avautuvaan ikkunaan esimerkiksi alku- ja loppuaikaa. Jos yrityksellänne on pakollinen kuvaus käytössä, lisää työtehtävätuotteelle kuvaus. Tämä tulee näkymään asiakkaan laskulla. Klikkaa lopuksi tallenna. Nyt ajastettu työkirjaus on tallentunut sekä asiakkaan laskulle että tuntilapullesi. Työkirjauksen lisääminen määrän mukaisesti. Avaa työt ja lähetteet ja valitse haluttu työ. Avaa kirjaa työtehtäviä. Klikkaa halutun työtehtävätuotteen nimen kohdalta. Lisää joko aloitus- tai lopetusaika tai työkirjauksen määrä kohtaan määrä tuntilapulle. Jos yrityksellänne on pakollinen kuvaus käytössä, lisää työtehtävätuotteelle kuvaus. Tämä tulee näkymään asiakkaan laskulla. Tallenna lopuksi. Nyt työkirjaus on tallentunut sekä asiakkaan laskulle että tuntilapullesi. Työkirjaukset löytyvät tarvittaessa työkirjaukset välilehdeltä ennen kuin työnjohto on laskuttanut ne.